No niin, kaikki YouTuben katsojat, tervetuloa seuraamaan unboxausvideota by Pataporon 1 tai Pataporon 1, niin kuin kaikki sanoo. Ja mitäs me tänään unboxataan? Siis, mähän voitin sen Nostan hattua järjestämän kilpailun. Ja mä lupasin, että tehdään tämmönen pikku unboxausvideo. Niin, käydään käsiksi. Pataporon 1. Jaha. Yhdellä kädellä muuten hyvin vaikeaa. Kuminauha pois. Paketti auki. No mitä tuli voitettua. Tää mikki on kyllä aika söpö. Nauhoittaaks tää? Sori. Nauhoittaaks tää? Ai että on hieno kortti. Onnea Pataporon 1. PS. Toivottavasti mikrofonin koko ei tuota suurta pettymystä. Ei se mitään. Värikyniä, noista on aina pulaa. Ja sitten se itse pääpää. Jaha. Kortti miniatyyrikossa. Onko se postimerkki? Ai siis joo, tämä. Mutta siis minkä takia? Niin tää. Mä oikeasti tykkään tämmöisistä manga-värityskirjoista ja semmosista. On muuten aika siisti. Mut juu, eiköhän tää nyt ollut tässä. Että kiitos kun katsoitte. Nostan hatulle. Ja onnea muillekin voittajille, jotka nyt ei tätä mikkiä ja pääpankin tuo saaneet. Juu, kiitos.